Hyvää uutta vuotta, terveiset Kemijärveltä. Täällä Kemijärvellä päivällä on pituutta nyt noin 2,5 tuntia, eli päivä on 1,5 viikkoa pidentynyt. Eteläisimmässä Suomessa päivän pituus ylittää tänään 6 tuntia ja kaamos päättyy huomenna Muoniossa. Näin kun on melko selkeää tai puolipilvistä tai vaihtelevan pilvistä, niin ihan valoisa on maisema. Pakkastaa tällä hetkellä täällä 7 astetta ja sääennusteen mukaan pakkanen kiristyy ihan tuntuvasti, reilusti 20 asteen kireemmälle puolelle kai mennään alkavalla uuden vuoden ensimmäisellä viikolla. Kovasti itsenäisyyspäivältä tuntuu, nimittäin Suomen 100-vuotisjuhlinta alkoi nyt uutena vuotena erittäin juhlavasti. Täällä Kemijärvellä kaupungin raketit olivat suurelta osin sinivalkovärisiä ja sitten tuolla Helsingissä ja monissa kaupungeissa oli suurta juhlintaa ja sää suosi ainakin ihan etelässä, oli kai ennätyslämmin. Noin 7 lämpöasteen uuden vuoden aatto. Ilta taitaa edelleenkin olla poikkeuksellisen lämmintä eteläisessä Suomessa, mutta sää pakastuu nyt lähipäivinä koko maassa. Tasavallan presidentti piti juuri uuden vuoden puheen ja siinäkin tämä Suomen itsenäisyyden 100-vuotisjuhla oli oikeastaan ensimmäisenä aiheena. Ja sitten tämä osallisuuden käsite, tähän kansakuntaan kuulumisen käsite, se korostui paljon. Ja sitten tosi lohdullinen, tämmöinen armollinen sanoma tästä, että yritetään ikään kuin pitää huolta erityisesti itsestämme, ja oikeastaan sekin riittää, että kun pidämme itsestämme huolen, niin tämä on hyvin armollinen viesti. Sillä varmaankaan ei tarkoitettu, etteikö lähimmäisestä tulisi pitää huolta, ja varmasti tämä kaveria ei jätetä, niin varmaan sekin sisältyy tähän viestiin, mutta helposti auttamistyötä tekevät ja toisia palvelevat sitten, vaikkapa omaishoitajat, varmaan moni tekee arvokasta työtä oman jaksamisensa kustannuksella, ja semmoinen oma loppuun palaminen sitten johtaa siihen, että se auttaminen sitten sitä kautta ehkä tuottaa enemmän haittaa kuin hyötyä, että on tosi tärkeää auttamistyössä, lähimmäisenkin palvelussa löytää se lepo ja pitää omasta jaksamisesta ja omista tarpeistaan huolta, niin kuin Raamattukin ohjeistaa, rakasta Jumalaa yli kaiken ja lähimmäistä niin kuin itseäsi, niin tämä kokonaisuus on tärkeää muistaa. Jumalan siunausta onneksi ilahduttavasti jälleen toivotti Sauli Niinistö. Ja hän otti kantaa muun muassa EU:n tilanteeseen siihen, että ohi EU:nkin tällä hetkellä neuvotellaan rauhasta esimerkiksi Syyriassa, tosin ohi USA:ankin tähän Niinistö ei ottanut kantaa, mutta Niinistö totesi, että tosiaan EU:n heikkous on tällä hetkellä ongelmana ja kuluneen vuoden Brexit ja sitten Trumpin mahdollinen Euroopasta eristäytyvä politiikka, protektionismi, taloudellinen ja poliittinen, turvallisuuspoliittinenkin, niin ne saattavat olla tämmöisiä EU:ta heikentäviä tekijöitä. Ja Niinistö totesi, että EU on niin vahva tai niin heikko kuin se, tai EU on yhtä vahva kuin sen heikoin lenkki. Euroopan unionin ulottuvuus siis yhtenä teemana korostui Niinistön puheessa. Ja pahuuden ongelmaa hän käsitteli myös, sitä pahuutta, joka terroritekoina ja sotina on tänäkin vuosina vyörynyt tietoisuuteemme. Ja Niinistö totesi, että pahuuden ongelma ei ole uusi, mutta se on varmasti ollut näkyvämpi kuin aikaisemmin. Mutta todella tämä Jumalan siunauksen toivotus, niin sekin oikeastaan on jo suuri. Ja kristityllä tiedämme, että se on se tärkein, se on se ainut todellinen vastaus pahuuden ja kärsimyksen ongelmaan. Todella kiitollisin mielin katson kuluneeseen vuoteen. Mulla on 6 kuukauden kantorisijaisuus vielä meneillään tällä Kemijärvellä. 5 kuukautta siitä on nyt tehty. Olen kokenut, että on saanut kasvaa ikään kuin ihmisenä. Mä oon aiemmin tehnyt kanttoritöitä isoissa seurakunnissa semmoisena yhtenä apulaisena, vähän niin kuin renkinä, mutta nyt on saanut sitä kokonaisvastuuta tämän paikkakunnan, sitä kirkkomusiikin
kokonaisuudesta on päässyt kuoroa johtamaan ja todella kasvattava, opettavainen jakso on ollut tämä Kemijärven sijaisuus. Ja sitten yhteiskunnallisesti on ollut suuri etuoikeus olla tässä tilanteessa Kemijärvellä, kun talous yllättäen kasvaa. Ne kertaalleen sammutetut valot ilmeisesti jälleen toimivatkin ja sytytetäänkin. Ja tuonne kuvassa näkyvälle vastarannalle ilmeisesti biojaloste eli sellutehdas olisi sitten rakentumassa lähivuosina. Ilmeisesti mun sijaisuuden aikana se ei vielä, sitä rakennuspäätöstä ilmeisesti ei vielä ehditä tehdä, mutta ympäristölupa ja muu rahoitusmenettely ja muut valmistelevat toimet ovat pitkällä, joten toiveikkuutta on ja muutakin talouskasvua. Täällä on muun muassa liimapuutehdas tuolla vastarannalla, sekin sijaitsee, niin sekin on upeasti lähtenyt kasvuun. Ja Lapin matkailu on nosteessa ja Suomen matkailu laajemminkin, erityisesti pääkaupunkiseutu ja Lappi. Molempien seutujen matkailu kasvaa ja kysymys onkin se, että miten saataisiin koko Suomeen heijastumaan tämä matkailun kasvu. Erityisesti Kiinassa Suomen näkyvyys Tosi TV-ohjelmissa on johtanut siihen, että Suomea ei enää matkailumarkkinoissa, vaikkapa Kiinan road tripillä, kun Suomen matkailu kiertää, niin ei tarvitse enää Suomea piirtää maailman kartalle, vaan voidaan aloittaa suoraan markkinointi. Mutta se, että kun Suomi on vaikka saanut paljon osakseen klikkauksia ja tiedonhakuja netissä, niin ja että on kiinnostusta, niin se vaatii vielä työtä, että kaikki se kiinnostus ja kysyntä ja Suomen saama myönteinen näkyvyys ja huomio saadaan realisoitua oikeina todellisina matkoina ja matkailijoina ja rahavirtoina. Se vaatii vielä työtä, mutta myönteiseltä näyttää ja myös talouskasvu laajemminkin Suomessa orastaa oikein iloista, riemullista, onnellista ja siunattua uutta vuotta.